Back in business, men in black. Epin. Mutta nyt pitäis mennä siis tonne yläkertaan. Saada vähän näitä soundeja, että... Noin. Siellä on Ender Bro tuijottamassa meitä. Niin joo, mennään vetää turpaa. Tästä ei, koska ne pitää pelottaa vääntä. Oh, mä katsotaan tuossa keletön. Kuli saa. Varo sitä Ender Bro. Hei, oh. Täällä tapahtuu. Hei, täällä on boss fight. Mennään. Simpsilkit. Mä eka haluaisin tutkia vähän. Joo. Mä nyt mielellään heti lähetin suoraan pelkään. Uulti, mutta mennään. Mistä se auki? Mistä se auki? Okei. Ninja Pro. Laika nini. Pääsee sitä mihinkään. Kato, pääsin ilman, että mä koskin siihen sellainen. Mitä kyllä pääsee tää mihinkään? Tarvinaan sen turhaan. Täällä on tää levysoitin, että täällä tulostaa päätteli. Niin se tippuu se bossi varmaan sieltä, kato. Täällä on sellainen levysoitin nimittäin. Ai saa. Okei. Okay. Mennään kattoo eikä mitä muuta täällä on. Mennään tänne toiselle puolelle. Siellä on lisää Ender Broita. Veikkaa tos laavan takana jotain. Oh puoli. Shit, no! Oi fuck, Jere, verran sinun eliitti. Se on mad mulle, se, no! Se on eliitti. Fuck, Jere, nyt se kyllä... Mä oon tää, chill out. Chill out, you don't have this. Come at me, bro! Ai vittu. Vittu mun uskele. Ai saatana. No. Mistä vitusta mä otan tämän makeen? Wow, I'm falling in the air. Mä spawnasin tänne bitchin huoneeseen. Ai. Niin mäkin. Olisiko täällä siis jotain, mitä pitää tehdä, että pääsee eteenpäin, voi? Ei, kun mä luin tota vielä siitä mapista myöhemmin. Niin siinä on sellainen jännä bugi, että sä spawnaat, kun sä kuolet, sä spawnaat aina sinne. Mm-hmm. Että sinne, missä sä oot viimeksi ollut, niin sanotusti siis se viimeisin bossi. Okay. Ja joku kun oli mennyt käymään tuolla alhaalla siellä Skeleton Dungeonissa, katsoi, että se on varmasti luutannut kaiken, niin sit se oli bugannut silleen, että se alkoi spawnaa joka kerta siellä. Kuoli se missä tahansa. Ui saatana. Okei, se on väärä suunta, by the way. Älä nyt, mä haluan tappaa tän homman. Mä en nyt tappaa tää skeletoni. Mä voisit tappaa tän skeletoni, mikä täällä on. Vitun dead. Ei saatana. Vittu, kun mä olen lämä. Oh. Mitäs mä työnnän ton laavaan ton paskias? Siitä vaan. Evin idea, Herman. Hei, täällä on Ender chesti. Mene laavaan. Oh fuck. 6 herun sitten. Mitä sä teet? Ja missä sä oot? Mä oon täällä Ender chestin luona. Ender chesti? Mistä vittusta sä löysit sellaisen? Mä tapaan vieläkin tätä yhtä. Saatana. Saat enää. Täältä. Ei jätä mua rauhaa. Heti kun mä tuun, niin se vaan retaat. Ere. What? Au. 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 Mä tuun. Ah. Katon tää. Nyt mä saan vähän helvetin skeleitä tonne vihkoa kuulla tapettu. Miten ton ranka on noin vitun iso? Mä en tiiä. Täällä on lisää elittejä jossain. Mä kuuntelin just, ettei kuulostakaan lupaa. Ei. Se pudotti kultaa. Vielä heittä Sender chesti. Anna se nugetti mulle. Heittä Sender chesti. Sä saat sen sieltä kaupasta sitten. Paitsi ettehän mä sitä saa. Saat. Se oli jokaisella vissi. Ei mut kun en mä saanut sitä vitu juttu. What? Siis sä sait sen, mä en saanut sitä. Se on nyt tuolla Ender chestissä se. Ei mut kun en mä näe sun Ender chestiä. Ai jaa, no mä otan sitten sieltä kun mennään. Siellä on nyt 2 niitä gold nugetteja. Yeah. Vitu jäädä. Tuo on tää pikku kakar. Onko? Dead. Nap time. Nap time. Hei, ei mennä Oh shit! Hook. No.
Mennäänkö siihen äskeiseen bossiin, mikä siinä rappusi sit? Katsotaan vielä tää kakkoskerros loppu. Katsotaan tää kolmonen tai... Chilla, että mä ammun sitä jouskarilla. Pum. Ai helvetti, vittu toi range. Wow. Se ei, se jätti meitä rauhaa. Mä spammin sitä täältä. Spam. Mäkin pois. Jee, se kuoli. Maailman paras. Mikä? Arvaa mitä se nyt sai. No. Diamond Swordi. Maybe. Niin se teki. Onks se Diamond Swordi? Oh, kato. Mullakin on sellainen. Sulla on jo sellainen. Tää ei oo Diamond Sword, tää on Dyson's Hope. Ah, ei, mut hei, mitäs mennään eka se yksi bossi, ennen kuin mennään ylemmäksi. Tää on mitä täällä on. Ender Bros. Ja Zombie Bros. Vau, wow, toi yksi juoksee lujaa. Holy fuck, se on speed hack. Mitä helvetti? En tiiä, se on dead. Hei, tsiikaa, mä tipuisin alas. Ai saatana! Pilkkaa suomaan niiltä. Wow, tää yksi on resurrected. Mistä et pystyy jotenkin korjaa tavaroita? Hei, täällä pystyy tekemään pottuja. Mut onks täällä Anvili missä? Anvili. Epävili. Wow, what? Okei, okay, mä avasin salaoven Simslegit, joka vie tänne alas. Shinnikö. Berserkin potion. Täällä on Creeperin naama tällainen. Cool story, bro. Mä vaihdin sen tyhjän potlen sinne tähän, siihen tähän masina. Se about. Aha, siinä on toi... Mikä helvetti sen nimi on? Siinä on se, mikä tunnistaa, jos tuon blogin tila muuttuu, sit se avaa tavallaan ihan joo. Vittu, tää on kyllä kauniin näköinen paikka. Eli... Sup, Slender, bro. Okei, mennäänkö sen... Oota. Kokeilemaan sitä yhtä. Mitä tuolla? Tää näyttää epäyttävää. Ooo, se kuoli. Ah, se on takapi. Mitä täällä ylhäällä? Täällä on varmaan toinen boss battle, katsotaas. Täällä on varma. Eiks niitä ollut kolme, mitä piti hakata? Hei, täällä on epäilyttävä blokki. Au. Oh shit. No, Jerep, don't go. Pudotetaan sinne alas, juokse sinne. Tänne, joo. Fuck you. Jää johonkin. Fuck. Hae se. Mä ammun sen tästä alas sitten, kun se tulee. Ui saatana. Nousun sieltä. Ninkä. Ai saatana, ai saatana, ai vittu. Juokse. Chillaa tää kattis. Alas. Oh. Se riehuu tuolla alhaa. No, sinne jäi. Let's go. Joo. Mennään tekemään se eka, mikä on siinä rappusessa. Joo. What? What? Jump bitch. Vittu noissa on kyllä expo. Dyn. Okei. Okay. Sä oot tuota mage. Sä ampuu tää palloja varmaan. Varmaan joo. Toivottavasti... Teleport blindness and creep. Teleport. What? Doesn't seem good. Siellä se on. Wow! On tulessa. Aama kuolla. Ai saatana. Missäs mä oon nytte? Okei, mä... Holy fuck! Mitä tää tapahtuu? Wow, what? Mitä vittu tää tapahtuu nimenomaan? What the fuck? Mitä noin kurpit sanot on? Apua! Safe. Mä spavanaan tänne ihme pukipaikkaan aluks. Noin. Mä oon turvassa, Jere. Au, mä oon liekeissä. Ai saatana, en oo enää. What? Wow.
Can you see me now? Mä en tiedä. Shit. Mitä tapahtui? Mä en tiedä. Ai. Mut niinku one-shotataan melkeinpä, kun heti kun mä spawnaan. Vittu pitäis homma paremmat noi armorit. Pakoon! Pystyykö tää vaan lähteä pakoon? En tii. Mä teleporttasin jonnekin nyt. Nyt sä oot takasin tää. Nyt mä oon taas teleportannut jonnekin. Ai! Huudi. Paktaa vaan oikein. Vittu toi on niin speedak oikeesti. No yhdet pukurpitsat kuoli. Wow, fuck. Tää on vaikee. Mietisitkö ollaan sitä Heropneä vasta? Onneksi me ei oltettu hardmodeja. Kelaa, kun siinä katois kaikki kamat silloin. Mm. Se on puhuu easy mode recommended. Joo, niin, koska tästä mä spawnaan aina uudelleen. Hui, saatana. Tuota toi kurpitsa paska aika. Oikeesti, toi kun sitä on sytyttää tulee, niin se on niinku instant raid. Pitäis olla vettä. Jep. Vittu ne näkymättömät zombit on kyllä. Miltä ne näyttää sulle ne näkymättömät zombit? Niillä on vain kurpitsa leivi ilmassa. Okei, mulla on se niin, kyllä tää kurpitsa ilmassa, niillä on joku kuokka tai joku sellainen. Joo, sit niillä on kuokka kädessä kultainen kuokka. Mulla. Lagaa. Nää bossi tänne lagaa, jos tietysti kohtaa. Wow, what? Ton ei pitäis kestää niin paljon kuin aikaisemmin, musta vähän tuntuu, koska toi on niin... Rape. Noni. Sillä ei niitä kurpitsoi. Nyt spawnas meitä jo helvettiin. Mulla ei spawnannut. Mä olin just saanut sulla se uudemmat rape. Noni, nyt se spawnas mut johonkin. Toiseen päähän tätä hallia. Va? Sä vaan katso seinää siellä. Bitch, please. Vittu, toi on kyllä ilkeä. Jep. Wow! Tästä tulee vitun hyvää fuutakea, kun mä kuolen alla koko ajan. Kun mä tehtiin ottaa asetta käteen, niin kuolee. Wow, nyt mä jossain... Missä sä oot? Nyt mä oon täällä paikassa. Tuo katos. Ainakin mun kuvassa vaan leijut oli ilmassa. Ei pari oo arvois vaan. Fuck. Kiitää vaan menee. Kuole. Wow, nyt se pitää tuolla maan sisässä. Työstä. Shit, Mika. Shit. Mennään. Kuole. Fuck. Ei, tää on vaikee. Se pitäis saada jokin nurkkaan, missä sitä voi vaan reittää. Fuck! Se vaan spawnas mun eteen, kuoli. What? Aina kun sä kuolet, niin spawnat säkin tänne vitun pohjalle. Pohjalle? Mä spawnan tonne vitun redstone-paikkaan, missä niinku näkyy ne kaikki viritelmät. Hetkeksi, että se on se teleportta sieltä tänne. Sulla bukaa. Se varmaan johtuu viiveestä. La, no niin. Fuck. Vittu, kun ois nopeampi ne, niin tää toimis paremmin, tää homma. Help with her the way, okei. Okay. What? Mä en tiedä. Ootapa, jos se Heroprine onnistuu summonaan se vitun with herin, niin saatana me jätetään sitä vastaan. Sehän on yks Minecraftin niistä summonattavista bossista. Joo. Itse asiassa mun on pakko tunnustaa, että